Ja tervetuloa uuteen Sanna Ukkola showun. Tänään puhutaan siitä, että minkä takia perussuomalaisten varapuheenjohtajat kohauttelevat tuolla somessa kovasti, aiheuttavat siellä härdelliä. Puhutaan myös siitä, että joutuuko Yle Lahtipenkiin. Nyt perussuomalaiset ja kokomus molemmat haluaa Ylelle yli 100 miljoonan euron leikkauksia. Budjettiaan on about 600 miljoonaa euroa vähän alle. Ja näistä aiheista nyt puhumassa kokomuksen Atte Kaleva. Ja vihreiden Oras Tynkkynen, tervetuloa. Kiitos. Joo, aloitetaan noista hallitusneuvotteluista. Sinä, sinä Atte, siellä säätytalolla olet viipeltänyt. Nythän on ollut jo kahdet pelisääntökeskustelut, että Orpo on joutunut kutsumaan ihmiset koolle ja puhunut vähän, että miten siellä sosiaalisessa mediassa äh, käyttäydytään, kun perussuomalaisten varapuheenjohtajat ovat päässeet valloilleen. Niin mitä sinä ajattelet tästä? Noin. Mä tiedän, että on nyt ensimmäistä kertaa, kun mä olen tai hallitusneuvotteluissa. En, en tavallaan tietenkään osaa sanoa, mitä se aikaisemmin on ollut, mutta henki siellä säätötalla on kyllä ihan hyvä. Et tuntuu, että puolueella on niinku yhteinen tilannekuva ja, ja oikeasti niinku halu tehdä sitä etsiä sitä yhteistä ohjelmaa ja aika monesta asiastakin ollaan vielä samaa mieltä. Että totta kai on erottaviakin tekijöitä niin kuin aina on, mutta mä ehkä luulen, että se on enemmänkin tätä median – vähän ehkä mediankin ruokkimaan semmoista no että... Joudutko itse miettimään, että mitä sinne someen kirjoittelet? No ainahan sitä täytyy miettiä ja, ja nyt on tietysti helppo, kun mä oon päättänyt, että mä kommentoin näitä, näitä, Siellä on aika kova huuto käynnissä. Sehän alkoi heti vaalien jälkeen, mutta niin. antaa niiden huutaa, ei sinne tarvi kommentoida välttämättä. Niin. Että ei, se, niin kuin, ei, se, vaadi aina sitä. Ei se voi olla sellainen automaattireaktio, että joku vihervasemmistolainen tai vielä enemmän vasemmistolainen sanoo jotakin ja sitten pitää aina niin kuin, reagoida siihen sen ettei se, niin, että ei se että automaattia kannata rakentaa itselleen. Näin. Oras, mitä sä oot ajatellut, kun oot seurannut touhua ja äh, somekohuja? Niin, tässä kai puhuttiin perussuomalaisten käynnistämistä somekohuista, eikä vihreiden tai vasemmista. Mutta... Kyllä niitä on sieltä vasemmaltakin tullut niitä käynnistyksiä, mutta ei niihin ehkä ole lähdetty niin hanakasti mukaan. Niin, tai toimittajan kysymys koski nimenomaan näitä perussuomalaisten äh, äh, somekannanottoja. Se pitää paikkansa. Siis hallitusneuvotteluissahan mennään kuin simpukan kuoreen, ei anneta oikein mitään lausuntoja tai tietoa julkisuuteen. Se tarkoittaa sitä, että kaikkia tiedonmurusia, mitä sieltä tulee, niin niitä suurennuslasilla syynätään ja sitten välillä ehkä vähän suurennellaankin. Ja sitten jos tällaisia sometöräytyksiä tulee, niin ne saa ansaitsemaansa suurempaa huomiota. Mä en usko, että hallitusneuvottelut kaatuu tämän kaltaisiin asioihin kokoomus, kun päätti lähteä muodostamaan hallitusta perussuomalaisen puolueen kanssa, tiesi hyvin, että tällaista odotettavissa. Ja paljon ratkaisevampaa on se, että löytyykö se yhteisymmärrys niistä keskeisistä poliittisista kysymyksistä. Ja itse hmm. uskon, että voi hyvin löytyä. Eli sinun tilannekuva se ei ole sama kuin esimerkiksi Vasemmistoliiton Jussi Saramola, joka, sanoi ja arvioi, että nyt on äh, sinipuna hallitus jo lähempänä. Se oli ehkä aika rohkea tulkinta, aika pienen äh, tietoaineiston varassa. Ja on siis varmaan niin, että, että oppositio menossa olevilla puolueilla on intressi tulkita kaikkea hallitusneuvottelusta tulevaa niin, että nyt hallitusneuvottelus menee huonosti. Mä en ole itse nähnyt enkä kuullut, kun juttele hallitusneuvottelijoiden ja siellä säätytalolla vierailevien ihmisten kanssa, että olisi mitään ylitse pääsemätöntä estettä muodostaa hallitusta tältä pohjalta. Niin, perussuomalaisten varapuheenjohtaja Mauri Peltokangas twiittasi viikonloppuna aamuyöllä, että häntä ketuttaa RKP ja hän puhui marginaalipuolueessa olevista maailmanhalajista, jotka vittuilevat ja sekoittavat pakkaa. Niin, aatte, jos olisit ollut Petteri Orpon asemassa, niin olisitko, anteeksi, äh, Rika Poran asemassa, niin olisitko antanut nuhteet? <coughs> nuhteet nuhteet No ehkä se on vähän tämmöinen on harkitsematonta, niin kuin nyt yleensäkin se somessa, että, että se, siellähän on helppo kärjistää. Ja se kärjistäminen ja vastakkainasettelu tuo aina lisää tykkäyksiä niihin twiitteihin. Yleensä sehän algoritmikin on sellainen, että mitä enemmän kommentteja, tykkäyksiä, jakoja, jossain Twitterissä tulee, niin sitä kiinnostavammaksi se algoritmi tulkitsee. Sen alkuperäisen twiiteistä laajemmalle sitä näytetään ja se niin kuin saa yhä enemmän tykkäyksiä. Et kyllähän viha on aina väkevämpi voima saamaan sitä reaktiota kuin mitä rakkaus tuolla somessa, että, että mutta että he, jokaisella on tietysti se oma tyyli ja tietysti Peltokankalla on se hänen tyyli toimia, että ehkä mun mielestä hiukan harkitsematon twiitti, mutta ihan niin kuin Oras tässä sanoi hyvin, että et ehkä se on nyt saanut vähän suhteettomat mittasuhteet sitten tässä tilanteessa, kun sitä informaatiota ei oikeastaan ole saatavilla niin paljon. Mutta varmasti tietysti toisaalta näyttää sen äh, <coughs> ehkä joidenkin perussuomalaisten tahojen turhautumisen rkp -hen. ja rkp ja perussuomalaisilla on aika paljon ristiriittoja. Esimerkiksi nyt tuo rahat, niin Orassa kuitenkin arvioit, että todennäköistä on, että nämä ristiriidat sitten löytyy lopulta yhteinen sävel. No todennäköistä on ehkä vähän varhasta sanoa, mutta että ainakin se on hyvin mahdollista, että ei ole mitenkään kirkossa kuulutettu, että nyt tässä jotenkin hallitusneuvottelut hajoaisi liian suuriin erimielisyyksiin. Jos puhutaan vaikka maahanmuuttopolitiikasta, josta on paljon ennakoitu, että tulee hirveän vaikea. Itse olen ajatellut, että varmaankin se yhteisymmärrys löytyy siitä, että työperäiseen maahanmuuttoon suhtaudutaan edelleen kohtuullisen suopeasti, koska se on aivan välttämätöntä Suomen talouden ja menestyksen kannalta osaajapulaan vastaamiseksi. Sitten humanitaarisessa maahanmuutossa vedetään liinoja kiinni, koska se on se, mistä sitten se yhteisymmärrys löytyy ja varmasti kaikki neljä puolta joutuu jossain suhteessa joustamaan. Mm. Perussuomalaisen toinen varapuheenjohtaja sitten, tai ensimmäinen Sebastian Tynkkynen, joka johtaa tätä ylepöytää, niin ruoti kovalla kädellä yleisradioasemaa ja sai siitä sitten kyllä pyyhkeitäkin kritiikkiä, kun hän sanoi, että tai kyselit seuraajiltaan Twitterissä, että mitkä Ylen ohjelmat ei ole välttämättömiä ja otti sitten tämmöisen yhden yleen uutisen Sanna Marinista, joka suhtautui pääministeri Marinin positiivisesti, niin esimerkiksi siitä, että kuinka verorahoja käytetään väärin ja Yleltä pitää leikata ja kunnolla, niin, niin Atte mitä sinä ajattelit tästä? Et tuossa asemassa oleva poliitikko Niin, edelleen. se on ehkä vähän harkitsematonta sitten. Yleensä neuvotteluissa on aina niin, että mitä vähemmän siitä käydään julkisuudessa – ja mitä enemmän siellä sen neuvottelutilan sisällä, niin sen helpompi on päästä yhteisymmärryksiä. Siksi yleensä neuvottelusta ei hirveästi sit kommentoida ulospäin silloin, kun se neuvottelut on kesken, vaan sit vasta kun on yhteisymmärrys saavutettu, tai sitten jos sitä ei saavuteta, niin se on niin se tulos. Mm -hmm. mutta, mutta, lähinnä tässä niin kun, eihän poliitikkojen pidä puuttua siihen yleen niin toimituksellisiin valintoihin jokaisella meistä voi olla mielipide, mutta, mutta eihän se ole niin tehtävä. Poliitikon tehtävä ei ole mennä puuttuva, niin kuin minkään, minkä median valintoihin. Mä näen Ylellä ehkä hiukan ongelmallisena sen, että mikä tahansa organisaatio, joka ei joudu pohtimaan sitä omaa ydintehtävää, eikä joudu tehostamaan sitä toimintaa, vaan ikään kuin se rahoitus aina kasvaa. Ja se tiedetään, että se aina kasvaa. Niin silloin helposti syntyy sellaisia rönsyjä, jotka sitten viekin vähän kauemmas siitä, mikä on aivan se ydintehtävä. Niin tässä kun tämä on kuitenkin julkista rahaa, veroluonteinen maksu, tai ylemaksu, yle maksu niin, niin kyllä silloin täytyy tarkkaan miettiä että, myös sitä, että mikä on se, mitä pitää julkisesti kustantaa, mutta se on tietysti Ylen pohdittava asia. Et sitten on kaupallisia medioita, niin, jotka on ymmärrettävästi on aika pahoillaan siitä, jos Yle tulee heidän tontille julkisella rahalla. Mm. Ja, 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 näin, että et niin kun, kyllä näitä täytyy miettiä. Toki. Puhutaan tästä Ylen ihan kohta, mutta vielä tästä Sebastian Tynkkysen roolista, kun hän on siellä tosiaankin Yle pöydän, pöydän äh, puheenjohtajana, niin pystyykö se vielä jatkaa siinä sinun mielestä seuraavassa Tynkkyllä? No siirtää syrjään. No nähtävästi pystyy. Ja se on pitkälle kiinni Petteri Orvosta ja siitä, mitä hän valitsee. Itse tietysti odottaisi, että kun ollaan aika isoja asioiden äärellä, niin siellä olisi vastuullisia ihmisiä, jotka tietää, että mitä se tehtävä edellyttää. Ja nyt ehkä aika näyttää, että kuinka hyvin tässä sukunimikaima sitten ryhdistäytyy. Mutta se on ehkä hyvä suhteuttaa, että Yle julkaisee joka päivä 200 artikkelia. Ja siellä on varmasti paljon sellaisia, jotka jostain itse välitä, josta Atte ei välitä, josta Sebastian Tynkkynen ei välitä. Näinhän pitää ollakin. Ja näinhän pitää ollakin. Mm. Mä itse toivon, että Yle julkaisee sellaista sisältöä, joka haastaa mua, jonka kanssa mä oon eri mieltä, joka pistää mut miettimään, että onko oikeasti mm. näin, joka saa ajattelun liikkeelle, tuo uusia näkökulmia. Ja olisi hirveä, jos mä olisin jokaisesta 200 artikkelista samaa mieltä. No mennäänpä nyt siihen Yleen sitten ja mm. puhutaan siitä, kun tosiaankin kokoomus ja perussuomalaiset haluaa leikata... Yleltä yli 100 miljoonaa euroa, Yle lähes 600 miljoonan budjetista ja Yle syytetään <coughs> jatkuvasti siitä, että se on politisoitunut. Esimerkiksi Atte Kaleva, sinä olet tehnyt kirjallisen kysymyksen aiheesta ja mm. sinä olet ollut sitä mieltä, että, että ylen on pesiytynyt agendajournalismi. Kyllä. Niin mitä sinä tarkoitat nyt täällä? No esimerkkinä sitä, että Ylessä oli tämmöinen ohje toimittajille, että silloin kun oli tullut näitä turvapaikanhakijoita paljon 2015-2016, että kun turvapaikanhakija epäiltiin rikoksesta tai kun oli tuomittu, niin ei uutisoitu sitä nimellä, jotta ei lietsottaisi tämmöistä rasistista narratiivia, että turvapaikanhakijat on siis turvallisuusuhka ja rikollisia. Mikä tämä on, sinänsä... on itse asiassa ihan julkisen neuvoston ohje ollut myös, että niin. turvapaikanhakijoiden nimiä ei välttämättä uutisiin laitettaisi Mutta tässä tai, tulee... tai, tai myöskään kansalaisuuteen. Tämä, tämä tulee ongelmaksi siinä vaiheessa, koska se luottamus on se pääoma, jota Ylellä on, jota kaikilla julkisella on uutis... kaikilla julkisella tekemisellä on. Et sitten jos tavallaan tämmöiset valhemediat, valemediat tai niin kuin sanotaan vaihtoehtomediat, jotkut puhuvat magneettimediat, MV-lehdet aikanaan, mitä niitä oli, niin nehän tarvitsee vain yhden ainoan kerran osoittaa, että Yle on tiennyt jotain, mutta on jättänyt kertomatta tämän agendan takia. Että on ollut tämmöinen selkeästi niin kuin yritetty vaikuttaa ihmisten mielipiteisiin, että ei lietso tästä rasista narratiivia. Mitä tietysti ei pidäkään lietsoa. Mutta on jätetty tietoa välittämättä, jolloin tämä saa sitä luottamusta nakerrettua ja siirrettyä ikään kuin itselleen. Ja sitten he voi 99 artikkelia nämä valhemediat julkaista aivan mitä tahansa soopaa, mutta se heidän agenda on sama, mikä nyt Vladimir Putinin propagandakoneistolla, Kremlin propagandakoneistolla on. Eli Kaikkihan onko, valehtelevat. Onko, onko sinun mielestäsi yleensäkin politisoitunut tai vino? Siinä vaiheessa, kun tämmönen, tätä ohjetta noudatettiin, niin se oli kyllä hiukan vino silloin, se, se Ylen uutisointi. Kyllähän vihreät esimerkiksi lakkautti vihreän langan puolueen lehden sen takia, että sanoi, että nämä vihreät ajatukset tulee aivan valtavan hyvin esiin jo mediassa muutenkin, että ei tarvita omaa puolueen Niin, mitä or, Oras, kuinka sinä, mitä, näetkö sinä Ylellä tämmöistä agendajournalismia? punavihreätä agendajournalismia. No ensinnä oli vähän yllättynyt, että vihreä lanka tähän sotkettiin, koska se nyt ei varmaan tähän keskusteluun liity mitenkään vielä vähemmän yleradion äh, sisällön äh, tasapaino. Tämä he kertoi itse vihreät, siis, että sen takia lakkautettiin. Eh, Aha, okay. no ei, ei no. kyllä taidettu sanoa, että se yleradion sisällöstä johtuu, mutta tähän... Valtamediassa tulee niin hyvin esille. Kyllä vaan, jos saa mennä mm -hmm. tähän toimittajan kysymykseen, niin ähm, se tuota, on sellainen, jota niin poliitikon on aika vaikea arvioida ja poliitikko on eri, äärimmäisen väärä henkilöstä arvioimaan. Sen tiedän, kun on ollut politiikassa mukana sen runsaan neljännesvuosisadan ajan. Kysyy keneltä tahansa, minkä tahansa puolueen poliitikolta, että miten media suhtautuu teidän porukoihin. Ja kaikki sanoo, että juuri meitä sorsitaan. Ja se sama viesti tulee juttelee minkä tahansa puolen ihmisen kanssa. Aina kokemus on se, että meitä tässä sorsitaan. Ja mä ajattelen, että jos jokainen kokee, jokainen poliitikko ja jokainen puolue, että tässä sorsitaan, niin silloin varmaan media tekee työnsä mut, oikein. Mutta on se, mitä, mitä toimittajat aina vastaa, kun heiltä kysytään, että oletteko te niin johonkin suuntaan kallella. Mutta mistä se johtuu sitten, että äh, esimerkiksi Vihreät, Vasemmistoliitto, SDP puolustaa YLE ja nämä oikeistolaiset puolueet, perussuomalaiset kokoomus ei? No mä puolustaisin myös Alfa TVtä, jos olisi sellainen tilanne. Mä oon siis itse... Äh, Tuota, vankka... En puhu nyt susta, vaan, vaan noin niin, että jos, jos se tavallaan kritiikkiä tulee joka suunnalta, mutta tämä ei faktuaalisesti pidä ihan paikkaansa, mm. että kyllä sitä kritiikkiä tulee enemmän sieltä perussuomalaisten ja kokoomuksen ö, kentältä tai oikeammalta laidalta. Mm. No, mä oon puolustanut Yle Radiota monestakin syystä, mutta se ehkä perustavanlaatuisin on se, että jos me ajatellaan meidän niin demokratian peruskiviä, niin siellä on aivan keskeisessä roolissa vapaa, riippumaton, moniääninen ja moniarvoinen media. Ja yleisradio on siinä aivan keskeisessä roolissa, se ei ole ainoa yksityinen media, on erittäin tärkeä, en tiedä voiko sanoa, että yhtä tärkeä, mutta ainakin erittäin tärkeä. Ja sitten se keskustelu siitä, että onko niin yleisradio tasapainoinen, niin se on ihan tärkeä keskustelu. Jos lukee yleisradion omia linjauksia, niin siellä nimenomaan korostetaan, että pitää olla moniääninen ja pitää olla moniarvoinen. Mm. Ja voihan sitä pohtia, että vaikka, että kun Ylellä on erilaisia kolumnisteja, tuleeko siinä riittävän laajasti erilaisten näkemysten kirjo esiin. Ja mulla ei ole siihen mitään valmista vastausta, eikä se ole kansanedustajan tehtävä myöskään sitä linjata, mutta että toivon, että Yle edistää tätä moniäänisyyttä ja arvoisuutta aktiivisesti. Ei ole kansanedustajan tehtävä ehkä linjata, mutta voihan kansanedustajakin sitä keskustella toki, että, että, kyllähän se... Mä puolustan itse Yleä. Ja, ja pidän kovasti yleen siitä nimenomaan, että meillä on yleisradio, ja yleisradiolla on tärkeitä tehtäviä. Sen takia mä kannankin huolta siitä, että, että jos Tampereen yliopiston tiedotusopilaitoksen opiskelijoilta, toimittajan opiskelijoilta kysytään, että mikä on toimittajan tärkein tehtävä, onko se tuoda se tietoa lukijoiden ja yleisön ajattelun rakennuspalikoiksi vai vaikuttaa siihen heidän mielipiteeseen sillä tavalla, että... Niin kuin jonkun syyn takia maailma paranee tai vastustetaan rasistista narratiivia, joka on vastustettava, niin aika iso osa heistä sanoo, että on tärkeämpää vaikuttaa siihen lukijakuntaan ja silloin mun mielestä ollaan kyllä hiukan kaukana siitä yleisradioyhtiön päätehtävästä, mm. joka pitää kyllä tutkittu itse asiassa ja mitä nuorempi toimittaja, niin sen enemmän hän haluaa mm. vaikuttaa siihen maailmaan ja tavallaan ajattelee, että toimittajan tehtävä on jollain tavalla parantaa maailmaa, kun mm. taas niin kuin vanhemmat toimittajat ajattelee, että toimittajat pitäisi olla puolueettomia. Niin. Mutta tämä ei tietenkään ole pelkästään yleongelma, vaan tää on varmaan niin ihan, siis, tää onko se ongelma lainkaan, mutta tämä on yleinen globaali ilmiö, joka mm. on varma, varmastikin joka puolella mediaa. Miten Oras, noin niin muuten, jos puhutaan tästä, tästä tuota rahoituksesta, niin tosiaan isoja isoja äh, leikkauksia nämä nyt nämä kaksi kaksi jotka siellä hallituksessa ovat suurimpana muodostamassa, muodot, muodostamassa hallitusta säätytalolla, niin haluavat Ylelle, niin neljännes Ylen budjetista, niin miltä tuo kuulostaa? No, Minusta se ei kuulosta enää leikkaukselta, vaan pikemminkin amputaatiolta. Jos sitä jotenkin havainnollistaa sitä suuruusluokkaa, niin jos tämän kaltaisiin leikkauksiin mennään, niin Ylen pitäisi käytännössä lopettaa kaikki viihde, kaikki draama ja kaikki kulttuuri, eikä vielä edes riittäisi. Ja kun ajattelee vaikka, että miten tärkeä rooli yle Radiolla on suomalaisen kulttuurin ylläpitäminen, sitä suomalaista kulttuuria ei vaali kukaan muu kuin me suomalaiset itse. Ei ole siis mitään muuta maata, jossa tehtäisiin hirveän paljon suomenkielistä suomalaisen kulttuurin pohjautuvaa sisältöä kuin täällä Suomessa. Jos me se menetettäisiin, niin se olisi tietysti valtava isku. Totta kai en ole kuullut, että kukaan esittäisi, että juuri nämä sieltä pitää lakkauttaa kokonaan, mm -hmm. mutta sitten kun katsoo, mihin muualla siellä raha menee, se menee uutisajankohtaisohjelmiin, se menee lastenohjelmiin, eikä niitäkään varmaan kauhean moni halua olla niistämässä. Eli ei sieltä voi säästää. Mutta tämän eihän ne leikkaukset nyt heti tarkoita Hi. sitä, että piku kakkoset lopetetaan. juuri tämä, että... Ei, ei mm -hmm. mutta että se suuruusluokka on niin suuri, että sieltä ei voi pikkasen tehostamalla tai joitakin <coughs> video-ohjelmia ja tosi TV-ohjelmia lakkauttamalla, ei voi päästä siihen suuruusluokkaan. Miksi haluatte niin paljon leikata sieltä yleltä? No eihän sitä kukaan haluaisi leikata, mutta kyllähän tämä, tämä taloustilanne nyt Suomessa se on, mä kuvittelin, että se olisi ollut huono, mutta nyt kun sitä on kuullut tuolla säätytalolla asiantuntijoiden, siis valtiovarainministeriön asiantuntijoiden kertomusta, niin, niin onhan se järkyttävä. Että se on vielä, vielä surkeampi kuin mitä edes kuviteltiin tai, tai niin kuin pelättiin. Et kyllä kyllä maa on päästetty nyt neljän vuoden aikana aika hallitsemattomaan pudotukseen. Ja, et, et, eihän tämä voi jatkua. Se tarkoittaa sitä, että nyt leikkauksia on tehtävä. Et ei se, ei voi, niin kuin ainahan löytyy näitä, vaikka nyt Oras itse sanoit, että haluaa halua nyt että näitä niin listata, että mistä leikataan ja poliitikon tehtävä, se ei ole ollut, nyt sieltä sitä leikkauslistaa kuitenkin tuli, mutta, mutta eihän, niin kuin, eihän, se niin menee, että aina, ainahan löytyy syitä, miksi juuri tästä kohtaa ei voida leikata. Kuka haluaisi pikkukakkosen pois, kuka haluaa avaraluonnon pois, eihän näitä kukaan halua leikata, mutta silloin kun rahaa ei ole, Silloin jotakin on tehtävä. Ja se tarkoittaa sitä, että hyvin monen asiaan joudutaan tekemään pääteliä. Mutta toras sanoi, että leikkaukset, näin suuret leikkaukset tai mittavat leikkaukset, mitä esimerkiksi sinun puolueesi esittää, niin johtaa siihen, että leikataan kulttuurista, leikataan osaamisesta, leikataan ihmisoikeuksista ja lopulta leikataan niin. demokratiasta. No tämähän on ollut se vihreiden. Vihreiden vaalien jälkeinen viesti esimerkiksi tuolla somessa, että nyt kun vaalitappion jälkeen 1,2 miljoonaa puolella tukea jää saamatta, niin se tarkoittaa, sitä, että nämä rahat on pois ihmisoikeuksista, luonnonsuojelusta, köyhien, köyhyyden torjunnasta, ilmastonmuutoksen torjunnasta ja sitten pyydetään lahjoittamaan. Eihän ne rahat siitä ole pois. Nyt me vaan tehdään sitä työtä eri tavalla. Ehkä jopa voisi joku sanoa vähän järkevämmin kuin mitä viimeksi, viime hallituskaudella Onko se tehtiin nyt sitten demokratia uhka, jos sieltä ylältä vähän niin en edelleenkään ymmärtänyt, miten Atten tästä jotenkin kiepautti puoluetukeen keskustelua Yleisradion rahoituksesta, mutta aina en pysy Se ihan on kärryä. tämä sama retoriikka. Se oli tämä sama retoriikka, mistä puhuttiin. Joo, Mä mielelläni että... minkä takia mä puhunut mm. siitä, että yleisradion rahoitusleikkaukset voi kohdistua ihmisoikeuksiin. Se johtuu siitä, että yleisradio on ylivoimasti suurin sisällöntuottaja Suomessa puhutulla vähemmistökielillä. Ei mikään yksityinen mediatalo tule tuottamaan koltan saamenkielistä podcastia, mm. eikä mikään yksityinen mediatalo tule tuottamaan suomenruotsalaisella viittomakielellä tulkattua ohjelmaa. Jos leikataan valtavasti, niin jossain tilanteessa on vaarana se, että aletaan mennä myös näihin vähemmistökielille tuotettuun ohjelmiin, ja silloin se uhkaa kielellisiä oikeuksia. Ja se demokratiakytkös liittyy tosiaan vapaa- ja riippumattoman tiedonvälityksen rooliin demokratiassa. Kyllähän me voidaan kuvitella demokratia, jossa pidetään vaalit, jossa on riippumaton oikeuslaitos ja se moni muu asia on ihan kunnossa. Mutta jos meillä on tilanne, että kansalaiset ei saa luotettavaa riippumatonta tietoa ellei ole valmis siitä maksamaan, niin kyllä se navertaa sitä demokratian perustaa valitettavasti. Tästä olen samaa mieltä, kyllä. Y Mutta, niin. niin. Ylellä on esimerkiksi, äh, no, sanotaan nyt, että, että toimitusjohtajan tulospalkki on 45 000 euroa, se on tulosen kansalaisen vuosipalkka, feministisiä podcasteja, naisasiaohjelmia, ekoaktivistien ilmastopodcasteja, pillupäiväkirjoja, tarinoita vessasta, jossa tehdään vessassa sitä podcastia, aktivistien omia reality tubettavia konemiehiä, ufotutkijoita, somevaikuttajien reality-ohjelmia, sinkut paljaana, huuma seksi joka on nauhoitettu seksin jälkeen, e-urheilukanava Twitchissä, tämän tyyppistä, niin onko tämä kaikki välttämätöntä, Oras? No se ei ole lainsäätäjän tehtävä päättää. Mä ajattelen, että hmm. meillä on riippumatta yleisradio, joka tuottaa ohjelmaa omien journalististen kriteerien perusteella. Mutta eikö sä olisi valmis lainkaan leikkaamaan yleltä? Tarvittaessa kyllä. Musta Atte oli siinä ihan oikeassa, kun sanoi, että talouden tilanne on vakava. Pitää hakea säästökohteita vähän joka puolelta. Ei mun mielestä Yle ole mikään sellainen pyhä lehmä, joka olisi tämän keskustelun ulkopuolella. Se, mihin mä olen kiinnittänyt huomiota, on se, että neljännes osaan leikkaukset rampauttaisi YLEä ja vaikeuttaisi yle edellytyksiä täyttää lakisääteisiä tehtäviä. Sehän ei se on... todennäköisesti tule tapahtumaan. Siis mitä Näin tulee toivon. tapahtumaan, koska on parlamentaarinen päätös on se, että todennäköisesti indeksit jäädytetään. Se seks... voi olla jotain sensuurusluokkaa kyllä. Niin. Olisiko no, se ok? Mun mielestä se on paketti. Voi olla, että Ylenkin pitää tehdä jotain säästötoimenpiteitä ja siihen päättäjät joutuu velvoittamaan, kyllä. Tämä on mielestäni mielenkiintoinen keskustelu. Usein ajoitetaan siihen, että kun puhutaan näistä ohjelmista, mitä Sanna sinä mainitsit tässä, niin silloin sanotaan, että ei ole lainsäätäjän tehtävä puuttua näihin asioihin. Mutta sitten kun pyydetään, että no mihin tämä johtaa, no sitten leikataan esimerkiksi pikkukakkonen, lopetetaan luontodokumentit, lopetetaan nämä vähemmistökielellä tehdyt ohjelmat, tulkkaukset. Niin et tavallaan tää, ehkä tämä keskustelu on syytä käydä se ylen sisällä ja se, että, että se ei ole automaatio, että rahoitus kasvaa joka vuosi niin se pakottaa siihen pohtimaan siellä niin kuin normaalissa niin – toimintaympäristössä pitääkin toimia. Katsotaan, että onko tämä välttämätöntä, kun meillä on eurorahaa, mihin me se kohdennetaan, että se palvelee sitä meidän tarkoitustamme kaikkein parhaiten. Jos sitä rahaa on valtavasti, niin silloin sitä riittää paljon. Silloin myös rönsyt saa kasvaa, mutta ne rönsyt pitää hiukan jonkun katsoa siellä, että miten niitä ikään kuin leikataan. Niin, ehkä hyvä muistaa, että Yle on vähentänyt toimitiloja, Yle henkilöstömäärä on laskenut, Yle on lakkauttanut kokonaisia kanavia, eli tätä priorisointia on tehty koko ajan. Yle on edelleen kuitenkin, kuitenkin tuota, budjetti on suurempi kuin esimerkiksi BBC per capita, per henkilö. Muissa Pohjoismaissa on suhteellisesti kevyempi yleisradio kuin Suomessa, jos katsoo, katsoo tuota no. väkilukuun ja, ja sitten BKT. Niin onko noin iso Yle sinun mielestäsi oras perusteltu, kun Suomessa on nyt? No On, jos se pystytään ylläpitämään. Toki voi olla niin, että tämän taloustilanteen takia joudutaan tekemään säästöjä myös Yle-radion rahoituksesta, mutta ei mulla mitään hinkua lähteä vähentämään Ylen budjettia on siis iloinen, että Yle pystyy tuottamaan kaikkea sitä sisältöä, mitä se on pystynyt <coughs> tuottamaan. Jos nyt tavallaan kaikkien täytyy osallistua taloustalkoisiin, millä on 6 hmm. miljardi euro sopeutukset edessä, niin oletko sitä mieltä, että Yleen pitää osallistua myös? Ymmärrän, että jos Ylekin joutuu tekemään säästöjä, kyllä. Ei tässä kukaan ole ilolla leikkaamassa asioita. Ei, se, enkä siis oras, että sitä nyt väitä, että olisi tarkoittanutkaan, mutta ei se, eihän näitä säästöjä tehdä niin kuin sen, sen takia, että onpa kiva päästä leikkaamaan jostakin, vaan kyllä ne tehdään ihan aiheesta. Mm. Siitä, että taloustilanne on todella huolestuttava. Että nyt se on käännettävä nyt valtiontalous. Se, se velkaantuminen on taitettava jollakin aikavälillä. On käännettävä nousuun, että sitä on nyt näitä tehtäviä. ne on aika kipeitä juttu, että eihän kukaan haluaisi leikata mistään. Mitä tuohon leikkaus on vain yksi asia, mihin nyt saatetaan puuttua, mm. mutta että myöskin ylelaki on siellä, siellä varmaankin ja, ja tuota, ylen, ylen tehtävän kuvan muokkaamiset ja muut. Mitä sille ylelle pitäisi muuta tehdä sitten, että pitäisikö esimerkiksi tätä avoimuutta, sitä on paljon kritisoitu, että tämä budjetti ei ole kauhean avoin, että siellä on vain niin isot linjat, mutta että me ei no. nähdä näitä pieniä yksityiskohtia, että mistä se muodostuu, niin pitäisikö sitä avoimuutta jotenkin lisätä? Avoimuuden lisääminen yleensä voi olla hyvä asia, mutta, mutta en mä nyt haluaisi ottaa tässä kantaa. Mä katsotaan ensin, miten tuolla säätötalolla neuvotellaan ja sitten Mitä sanot Ara sinä? sinä et siellä säätötalolla mm -hmm. niin olisi vapaampi puhumaan. Se on totta. Avaamuuden lisääminen, kannatan sitä. Se pätee Yle Radio, se pätee yhteiskuntaan mm. laajemminkin, eli se voisi olla hyvinkin paikallaan. Sitten Yle Radion yhteydessä on vuosikausia käyty keskustelua rajavedosta, Mikä on Yle Radion tehtävä, mikä on yksityisten mediayhteyden tehtävä, mihin kohtaan se viiva vedetään. Se keskustelu ei ole koskaan valmis. Yle Radio lakihan tarkennettiin hiljattain, siihen tehtiin tietty rajaus tekstisisältöjen suhteen. Voi olla, että tällaisia rajauksia tarvitaan myös jatkossa. Täytyy myös muistaa, että se Ylen toimitukselliset valinnat eivät voi olla minkään huutokuoron, niin kuin somehuutokuoron seurauksena. Sitä ei, ei, voida tehdä eduskunnassa, mutta ei sitä kyllä tehdä tuolla Twitterissä ja Facebookissakaan, että se täytyy olla siinä aina siellä talossa sisällä. Sitten ihmisillä voi olla mielipiteitä siitä, mutta ei niiden mielipiteitä, ei ne voi vaikuttaa siihen toimituksellisiin valintoihin, mitä yleensäkään tehdään, että se on kyllä ihan, sitä täytyy pitää kiinni. Kuinka paljon hallitus ylipäätänsä pystyy vaikuttaa siihen, että mitä Ylelle tapahtuu, kun tämä on parlamentaarinen päätös, eli kaikki puolueet on mukana? Niin, niin. Sanokaa. Mä pitänyt hyvänä periaatteena, että, että, kyseessä on parlamentaarinen päätös. Nyt tässä tilanteessa se voi tarkoittaa sitä, että hallitus ei voi yksin sanella linjauksia, mutta sitten voi olla, että meidän osat vaihtuu neljän vuoden päästä samalla sohvalla ja edustetaan toisenlaisia ryhmiä ja silloin se palvelee taas sitten ehkä atenporukoita ja mä ajattelen, että tällainen järjestelmä on, on niin kuin pitkän päälle hyvä. Mä on samaa mieltä, että kyllä se semmoinen parlamentarismi Oppositiolla on tärkeä rooli siinä parlamentarismissa. Se, että, että ei voida, niin kuin, koska ei siitäkään tule mitään, että, että lähdetään menemään se metronomi-ajatteluun, että neljän vuoden välein vaihdetaan kaikki lait uusiksi ja taas toiseen suuntaan, niin kyllä se eteenpäinmeno on silloin aika hidasta, kun luovitaan näin valtavasti. Että kyllä tämmöinen niin kuin tietynlainen konsensus. Totta kai sitten ollaan eri mieltä, niinhän tuolla säätytalollakin puolueet on eri. Ei, ei mikään puolue, kaksi puolueita kaikista syistä täsmälleen samaa mieltä. Ja siksi tämä niin kuin, mun se, että, että, useampi puolue niitä katsoo ja sitten vaihtuu hallitusvalta ja oppositio ja asetelma ja sitten taas sen jälkeen vaihtuu. Tämähän on normaalia ja se kyllä tuottaa yleensä pitkässä juoksussa paremman tuloksen kuin mitä tämmöinen yksinvaltius. Hei, mennäänkö sitten vihreisiin, kun meillä on tämä vihreiden varapuheenjohtaja ehdokas paikalla, niin sinä et, sä olisit varmaan päässyt jopa, niin kuin sulla olisi erittäin hyvät mahdollisuudet Olet että olisit noussut vihreiden puheenjohtajaksi Maria Ohisalon jälkeen, mutta et tuohon kisaan lähtenyt, niin kuin ei kukaan muukaan noista suosikeista? Miksi? No syytä oli monia, mutta lopulta se ratkaiseva tekijä oli läheisen vakava sairaus ja joudun sitten tekemään sen valinnan, että kun puolueen puheenjohtajan tehtävä se on koko vartalotyö, siinä ollaan siis kellon ympäri ja kalenterin ympäri, niin Jouduin tässä tilanteessa tai päätin ja halusin tässä tilanteessa priorisoida sen oman läheisen kanssa vietetyn ajan. Atte Harjanne myöskään ei lähtenyt ja, ja tota, Fatim Diara, jotka olivat näitä ennakkosuosikkeja myös, niin molemmat kieltäytyi ja Ville Niinistökin on kieltäytynyt, niin miksi kukaan ei halua siihen pestiä? No varmaan jokaisella on vähän yksilöllisiä syitä, mutta sitten on varmaan myös yhteisiä tekijöitä ja mun mielestä Karina Jutila hyvin Suomen kuvalehdessä totesi, että erityisesti hallituspuolen puheenjohtajan tehtävä on, käyttikö hän sanaa, yliinhimillinen, eli se on kohtuuton hmm. noin niin inhimillisten näkökulmasta. Ja mä luulen, että tämä koskee kyllä ihan kaikkia puolueita. Ja olisi hyvä miettiä, että miten me voitaisiin mahdollistaa, että tavalliset ihmiset voi tulevaisuudessakin jaksaa puolueen puheenjohtajan tehtävässä. Sitten vihreillä on ehkä ollut vähän sitä tilannetta, että neljä vuotta sitten meille tuli aika iso vaihtuvuus, tuli paljon uusia ensimmäisen kauden kansanedustajia. Nyt, nyt eduskuntapaikkojen määrä tipahti reippaasti ja meillä on aika vähän sellaista perinteistä puolueen puheenjohtajaehdokaskaartia. Eli toisen, kolmannen, neljännen kauden kansanedustajia, jotka ei ole vielä ollut kertaakaan puolueen mm. puheenjohtaja. Eli tavallaan se pooli, mistä niitä ehdokkaita lähdetään hakemaan, niin oli nyt tässä tilanteessa ehkä vähän rajallisempi. Sanoppa sinä, kun vieraisiin pöytiin pitää tietysti aina huudella, mm -hmm. että mitä vihreät nyt sitten on tehnyt väärin, kun kannatus on kauheassa alhossa, ja edus eduskuntavaalit oli noinkin tappiolliset. Mitä siellä eh, tehdään väärin? Niin, no tietysti haluaa kauheasti naapuripuolueisiin niitä, en varsinkaan antaa niitä hyviä vinkkejä no pitää, teille, pitää, mutta, pitää. mutta kyllä ehkä se sellainen, sellainen kyllä niitä on aika hyvin puolueen sisältä. Mun mielestä siellä on aika, aika moni, juuri tämmöinen pitkä linja vihreä toimija, Osmo soinin vaarassa on analysoinut sitä julkisuudessa, että miten, miten tämmöinen, niin joku sanoi, että tämmöinen täydelliset ihmiset kolaavat norpan pesiä luonnossa ja, ja tämmöinen, niin että et tavallaan se sellainen kun sanotaan, että, että kansalaiset ei ole vihreiden sanomaa, mä uskon, tai että aika moni on kuullut se vihreiden sanoma. Jos mietitään sitä, että mihin, mihin, tavallaan se vihreä liitto alun perin perustettiin tuomaan tämmöistä ekologisuutta, luonnon suojelua, ympäristötietoisuutta. 70-luvulla vielä oli semmoinen televisiomainos, missä Heikki Kinnunen tiputti muutaman pisaran äh, astienpesuainetta metsälampeen ja sekoitti vähän lusikalla ja koko lampi rupesi vaahtoamaan. Sano, että katsokaa, miten riittoisaa ainetta kuka voisi kuvitella, että mikään astianpesuaineyhtiö, joku Fairi nykyajan Suomessa tekisi tällaisen TV-mainoksen. Ei kukaan. Se, se, ympäristötietoisuus, luonnonsuojelun tämmöiset vihreät arvot, kestävät arvot, nehän on tullut läpi koko puoluekentän, koko elinkeinoelämän, koko yhteiskunnan. Ja mm. tavallaan niin kuin se, sittenhän vihreiden täytyy löytää jotain uusia keinoja. Ja sitten tulee näitä interseksuaalista feminismiä ja vokeilua ja tällaista on tullut siihen mukaan. On tavallaan niin kuin vasemmistoliiton kanssa menty aika lailla – samoja, samantyyppisiä argumentaatioita on tullut ja sitten, kun ihmiset kuulee tätä, niin mä epäilen, että ei ole käynyt niin, että äänestäjät ei olisi kuullut tätä vihreiden sanomaa, vaan se on hyvinkin tarkkaan kuultu, mutta se ei ollut enää miellyttävä sanoma tässä maailmantilanteessa ja silloin ehkä se, että jos vaan lääkkeenä on se, että huudetaan vain sitä samaa asiaa kovempaa, hiukan kovemmalla äänellä, niin Mä en tiedä auttaako se, mutta... Niin, eli, et, eli sanoa nyt tässä, että teidän ongelma on ollut se, että olette ollut liikaa ilmasto yhtä asiaa rummuttaneet siellä ja sitten kaikki muutkin puolueet on ottanut sen sama agendalle ja omineet tavallaan vihreiden perinteiset arvot, niin, niin allekirjoitatko tämän analyysin? No mä sanottaisin sen ehkä vähän toisin. Mä itsekin teettänyt sen niin, että ihmisten käsitys vihreistä on kaventunut kapenemistaan niin, että sinne jäljelle ei ole jäänyt enää kauhean paljon. Ja jotta voisi olla niin kuin laaja kannatusta nauttiva puolue, kuten vaikka kokoomus on, niin pitää olla päinvastoin hyvin kuin lavea se linja ja se kuva, mikä ihmisillä on. Ja se voi tarkoittaa sitä, että on siis uskottava puolue maan kaikissa osissa. Se voi tarkoittaa sitä, että osallistuu relevantilla tavalla keskusteluun kaikista politiikan osa-alueista, ei pelkästään ilmastosta, vaan myös vaikka talouspolitiikasta, turvallisuuspolitiikasta. Tai se voi tarkoittaa sitä, että on enemmän ihmisten arjessa kiinni, eikä vain siellä yläpilvessä puhu maailman pelastamisesta. Ja tämän asioita mun nähdäkseni vihreissä nyt on tehtävä. Mitä virheitä te olette tehneet tuolla ohiselon kaudella? No varmaankin se mielikuvan kaventuminen, niin eihän se tyhjästä ole tullut. Eli aina sanoisin, että juuret on siellä mitä on tehty ja ei olla osattu sitten ottaa sellaista lavea linjaa. Kuka se on käskenyt? Tämä on niin strateginen, strategisesti ihan järkyttävän älytöntä. Mä en ymmärrä yhtään, että mikä se on se ajatus ollut siellä, että miksi ollaan menty vain niin ilmastokärjellä ja luontakatokärjellä, eikä lavennettu sitä. Mihin tämä strategia perustuu? Niin, siis kyllähän Vihreät on yrittänyt nostaa esiin muitakin asioita. Tiedän vaikka, että Maria Ohisalo on yrittänyt puhua talousasioista, mutta se ei ole oikein kyllä herättänyt vastakaikua, eikä kukaan varmasti muista nyt enää, että Maria Ohisalo yritti puhua taloudesta. Että ei, se, ei se oikein tepsinyt. Mm -hmm. Varmaan sitten välillä käy niin, että jos kannatusluvut on huonoja, niin sitten vähän niin kuin vetäydytään sinne ydinkannattajien perään ja ajatellaan, että toistetaan sitä ydinviestiä mm -hmm. omille porukoille sen sijaan, että Yritettäisiin osoittaa, että hei, meillähän on uskottavia vastauksia kaikilla politiikan osa-alueilla. Ehkä sitten myös semmoinen tietynlainen tekopyhyys, joka, joka näyttäytyy esimerkiksi siinä, että, että on kovasti puhutaan eh, lähiluonnosta, eh, luontokadosta. Ja sitten vaikka niin kuin Helsingissä esimerkiksi vihreät nimenomaan on ollut kaavottamassa hyvin tiivistä, hyvin korkeita, eh, tuhoamassa isoja, otetaan nyt vaikka maailman lentokentän 100 hehtaari yhtenä niittyalue, joka kaavutetaan asunnoiksi hyvin tiivistä hyvin tehokasta asumista, niin ehkä tässä se sanoja tekojen tavallaan, että tulee semmoinen kuva, mikä välttämättä ei pidä sitten paikkaansa, mutta semmoinen kuva, että, että tavallaan se niin kuin, tämä vihreä ilmastokilvoittelu on sitä, että et, et, niin kuin yritetään kilvoitella sillä, mistä on luopunut tai niin kuin Helsingin tapauksessa, mistä on pakottanut muut luopumaan. Tehdään Helsingin keskustaan pääsy autolla mahdottomaksi, jotta pakotetaan ihmiset luopumaan autosta, jotta ilmasto ja maapallo pelastuu. Ja siinä on ehkä sellaista tietynlaista tuomiopäivän profeetan sitten, että, että niin kuin tehkää parannus sillä aikojen loppuun käsillä, näinhän on kautta historiaa saarnattu. Niin, niin se ehkä sitten ei, ei vetoa sillä tavalla äänestien, kun nähdään, että se, mun mielestä Petteri Orpo sanoi sen hyvin ennen vaaleja. Te saatte ajaa sillä omalla dieselautollanne sinne mökille jatkossakin. Sitä ei kukaan teiltä kiellä. Nämä asiat, ilmastonmuutoskysymykset ratkaistaan teollisuudella, energiatuotannolla. Isot hmm. kysymykset ratkaistaan isolla kysymyksillä. Että skaala, niin kun, se täytyy aina ymmärtää. Ja sitten ehkä tässä niin on sitä, että se, et, et, ehkä kovin moni sitten haluaa sitä sellaista elämänsä kurjistumista sen takia, että sitten Kiina ja Intia voi päästä aivan huoletta rakentaa hiilivoimaloita. Niin. Onko tämä nyt yksinkertaista vai mä en halua syyttää Orasta, niin. koska Oras on mun mielestä tullut rakentavasti esiin, mutta niin tämmöinen kuva mulle on itse niin, mitäs Oras vastaat nyt tähän aten? Syytöksiä? No, en tiedä ei enää syytöksiä. Nämä niin. niin mun tavallaan havaintoja itse. En mäkään niitä suoranaisesti syytöksinä ottanut. Jos yrittää sen myönteisen kulman tähän keskusteluun hakea, niin muista Atte ehkä kuvaa sellaisia tunnelmia, mitä monilla äänestäjillä vihreiden politiikasta on. Mm. Sitten tietysti mun näkemys on, että ne ei pidä paikkaansa, mutta mm. että ne on yhtä lailla tosia monille kansalaisille äänestäjille. Ja se on tietysti meidän tehtävä yrittää sitten muuttaa sitä kuva, mikä on syntynyt. Eli, eli kyllä tässä silleen niin kuin oikealla jäljellä tavallaan ollaan. Teillähän on nyt kaksi, kaksi tuota, ähm, ihmistä ehdolla puheenjohtajaksi, Saara Hyrkkö ja Sofia Virta. Äh, ei ole niin tunnettuja suurelle yleisölle, niin kerropa lyhyesti tässä vielä loppuun, että mikä ero on Saaralle ja Sofialle? No, Saara on espoolainen diplomi-insinööri, Sofia on sosiaali- ja terveysalan ihminen äh, tuolta Varsinais-Suomesta. Molemmat vähän samaa ikäluokkaa, molemmat toki naisia, mutta persooniltaan vähän erityyppisiä, hieman eri painotuksia politiikassa. Saara on puhunut aika paljon koulutuspolitiikasta, Sofia on tuonut ehkä sellaista vähän tiukempaa talouslinjaa ja yrittäjämyönteisempää linjaa. Niin Sofia on enemmän oikealla. No jos haluaa näin sen tälle vanhalle akselille pakottaa, niin kyllä ehkä näinkin voi muotoilla. Mä sanoisin, että molemmat on ehkä kuitenkin tietyssä mielessä aika keskitien kulkijoita ja siinä mielessä aika hyvä valinta ja turvallinen valinta puolueelle. Joo. Ja kummasta, kumpi valita? En kysy preferenssia vaan arvio, että, että kumpi voittaa. En kyllä sitä uskalla tässä ennustaa. Meillähän on siis jäsenäänestys, eli jäsenet päättää. No niin, me jäämme odottelemaan ja Saara ja Sofiahan on täällä minun kanssani ensi viikolla. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon tästä ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään ensi viikon torstaina taas.